Joo, mä kerron nyt tämmöisiä alustavia tuloksia tämmöisestä perusterveydenhuollon asiakkaille tehdystä asiakaskyselystä. Tämä on tämmöinen kysely, jota THL:ssä, entisessä Stakesissa, on tehty jo pidemmän aikaa, kerätty näitä isojen kaupunkien terveysasemilta, mutta nyt me saatiin sitten noiden hankkeen puitteissa mahdollisuus sitten laittaa muutamia kysymyksiä tästä valinnanvapaudesta tähän samaan kysymykseen ja katsotaan niitä tuloksia. Tässä on tosiaan käyty moneen kertaan tätä taustaa valinnanvapaudesta, eli tässäkin on, tässä on nämä perusasiat, eli tämä valinnanvapauden tuleminen tähän uuteen terveydenhuoltolain myötä ensiksi koskemaan terveysaseman valintaa kunnan sisällä, ja sitten nyt viime vuonna se laajeni terveyskeskuksiin ja erikoissairaanhoitoon. Ja sitten myös tämä EU:n potilasdirektiivi, hän myös vie ikään kuin tätä kehitystä siihen suuntaan, että asiakkaat voivat valita sitten myös maanrajojen ulkopuolella. Tätä valinnanvapautta tosiaan on käsitelty nyt kahdessa tämmöisessä seminaarissa tässä suht lyhyen ajan kuluessa, ja tässä vain kertaan tästä edellisestä seminaarista Maijelissa Junnilan esityksestä, että mitä tämä valinnanvapaus asiakkaan näkökulmasta tarkoittaa. Eli sen edellytyksiä on se, että asiakas tietää, että on tietoinen siitä, että voi valita. Hänellä on kyky ja motivaatio tehdä näitä valintoja, ja sitten on myös jotakin, mistä todella valita. Ja lisäksi asiakkaat tarvitsevat näiden valinnan perusteeksi luotettavaa ja ymmärrettävää tietoa, mikä hyödyttää sitä valintaa. Eli tässä hankkeessa me nyt halutaan tarkastella sitä, että ovatko terveyskeskuksen asiakkaat ylipäänsä tietoisia tästä valinnan mahdollisuudesta ja miten he ovat sitä käyttäneet, mitä he yleensä ajattelevat tästä valinnanvapaudesta ja miten nämä valinnanvapausasenteet vaihtelevat sosiodemografisten tekijöiden ja tämmöisen pitkäaikaissairastavuuden ja palvelujen käytön mukaan. Ja sitten katsotaan myös vähän, että miten tämä asiakastyytyväisyys on yhteydessä näihin pitkäaikaissairastavuuteen ja valinnanvapausasenteisiin. Eli tämä aineisto on kerätty tosiaan näistä isoista kaupungeista, Espoosta, Tampereelta, Lahdesta, Hämeenlinnasta, Vantaalta, Helsingistä, Turusta, Kuopiosta, Eksotesta, joka nyt ei ole kaupunki, vaan tämmöinen alue, Oulusta ja Jyväskylästä. Ja, eli tässä on myös nämä valintahankkeen kunnat mukana. Ja tässä on, tämä on toteutettu näillä kunnallisella sekä sitten näillä ulkoistetuilla terveysasemilla. Sitten meillä on vielä sitten näiden lisäksi yhden yksityisen palveluntuottajan 18 tämmöistä ulkoistettua terveysasemaa mukana, jotta saatiin vähän tätä ulkoistettujen terveysasemien määrää kasvatettua. Ja kaiken kaikkiaan noin yli 8000 vastausta, ja tässä esityksessä mä oon rajannut tämän nyt sitten täysi-ikäisiin. Tässä on vähän tätä aineistoa kuvailevia tunnuslukuja. Keski-ikä oli 57 vuotta, työikäisten osuus, tässä on laitettu rajaksi alle 63-vuotiaita 50%, miehiä 35%, sitten perusasteen koulutuksen suorittaneita 22% ja yliopistotutkinnon suorittaneita 16%, ja 61% oli jokin pitkäaikainen sairaus. Me kysyttiin näitä ihan tämmöisillä simppeleillä kysymyksillä, oletko tietoinen mahdollisuudesta vaihtaa terveysasemaa kunnan sisällä ja kuntien välillä, ja sitten onko 12 viimeisen kuukauden aikana vaihtanut terveysasemaa. Ja kaiken kaikkiaan 80% tiesi tästä mahdollisuudesta valita kunnan sisällä. Siis tämä täytyy muistaa, että tämä on niin kuin palvelujen käyttäjiä, että nämä on asiakkaita, että väestössä tämä voi olla vähän erilainen, mutta että sitten kuusi vähän vähemmän tässä on tiesi tästä mahdollisuudesta vaihtaa kuntien välillä, eli koko maan alueella. Ja tässä oli myöskin aika paljon näitä puuttuvia tietoja, että voi olla, että tämä kysymys oli sitten vastaajille vähän hämmentävämpi. Mutta vaihtaneita, ne, jotka oli oikeasti vaihtanut terveyskeskusta vuoden sisällä, ne oli sitten selvästi vähemmän, 8%. Sitten kun katsottiin näiden erilaisten tekijöiden yhteyttä tähän tietoisuuteen tästä valinnan mahdollisuudesta ja sitten oliko vaihtanut, niin valinnan mahdollisuudesta tietoisia olivat vanhemmat vastaajat, paremmin koulutetut, naiset, enemmän kuin miehet ja pitkäaikaissairaat. Mutta sitten vaihtajat toisaalta kuuluivat useimmiten tähän nuorimpaan ikäryhmään,
miehet oli vaihtanut naisia enemmän ja erityisesti paljon palveluja käyttävät. Eli noin yli 6 kertaa vuodessa käyttäneet olivat vaihtaneet useammin terveysasemaa ja näitä vaihtajia oli useammin enemmän näiden yksityisten ulkoistettujen terveysasemien asiakkaiden joukossa. Todennäköisesti olivat vaihtaneet juuri näille ulkoistetuille asemille. Sitten me kysyttiin, että mistä asiakkaat on saanut tietoa tästä mahdollisesta vaihtaa asemaa. Tässä ylivoimaisesti useimmiten tieto oli saatu mediasta. Sitten omalta terveysasemalta semmoinen vajaa viidennes, ystäviltä ja tutuilta ja internetistä sitten vähän reilu 10% näissä muissa oli sitten tosi vähän. Ja 80% mainitsi vain yhden tietolähteen, vaikka tässä oli mahdollisuus vastata useampaankin. Sitten kun katsottiin taustatekijöitä, joiden mukaan, että mistä tietoa oli saatu, niin nuoret olivat saaneet tietoa terveysasemalta, internetistä, ystäviltä ja muista tietolähteistä. Ja sitten vanhemmat vastaajat olivat enemmän tämän median tietojen varasta. Ja kaiken kaikkiaan nuoremmilla oli enemmän tietolähteitä, että olivat aktiivisempia tässä varmaankin. Ja koulutuksen merkitys oli siten, että vähemmän koulutukset olivat saaneet tietoa enemmän terveysasemilta ja ystäviltä ja sitten korkeammin koulutetut taas netistä, mediasta ja muista tietolähteistä. Ja perustason suorittaneilla oli kaiken kaikkiaan vähemmän näitä tietolähteitä mainittu. Pitkäaikaissairaat olivat käyttäneet enemmän mediaa, palveluja paljon käyttävät saaneet enemmän tietoa ystäviltä ja mediasta ja vaihtajat itse asiassa saaneet kaikista näistä tietolähteistä tietolähteitä käyttäneet enemmän, paitsi sitten tätä mediassa, sitten tämä oli toisinpäin. Sitten tässä on näitä meidän valinnanvapausasenne, tämmöisiä dimensioita. Me kysyttiin, tässä oli joukko kysymyksiä, jotka jaettiin siitä tämmöisiin ulottuvuuksiin, valinnan mahdollisuuden tärkeys, sitten onko aidosti mahdollisuus valita, onko riittävästi tietoa valinnan tekemiseksi, ja sitten tämmöisiä kysyttiin tämmöistä tärkeistä perusteista, mitä käytetään silloin kun potentiaalisesti tekisi valintoja terveysasemien välillä. Eli ne jaettiin tämmöiseen kolmeen alaulottuvuuteen, kuin aikojen saatavuus ja hoidon laatu, terveysaseman sijainti ja sitten yleiset mainetekijät. Ja mä käyn nyt läpi ensiksi nämä ihan niin kuin kysymyksittäin, nämä eri ulottuvuudet, ja sitten katsotaan, että miten ne oli yhteydessä näihin taustatekijöihin. Tässä on ensiksi tämä tärkeysulottuvuus. Kysyttiin, että kuinka tärkeää on, että voi valita terveysasema, lääkäri, hammaslääkäri, hoitaja tai muu terveydenhuollon ammattihenkilö. Ja tässä, jos ajatellaan, että nämä vihreät pylvät yhteenlaskettuna ikään kuin tarkoittaa sitä joukkoa, jotka pitää tätä asiaa vähintäänkin melkein tärkeänä, niin 80% piti tärkeänä mahdollista valita terveysasema tai lääkäri ja myös muissa tätä asioissa tätä valinnanvapautta arvostettiin. Sitten kysyttiin mahdollisesti, että kokeeko, että on aito mahdollisuus vaihtaa terveysasemaa. Siinä on yli 60% katsoi, että terveysaseman vaihto on oikeasti mahdollista. Lääkärin vaihtoa pidettiin vähän vähemmän mahdollisena ja sitten vielä vähän näitä muita ammattihenkilöitä. Sitten kysyttiin vielä, että onko saanut riittävästi tietoa terveysasemaan vaihtoon liittyvistä käytännöistä, hoitoon pääsystä, eli lähinnä käytännöistä jonotusajoista ja terveysaseman laadusta. Ja tässä tiedossa selvästi tuntui asiat olevan heikommin, eli vaihtoon liittyvistä käytännöistä oli saanut noin kolmannes, vähän isompi, vähän pikkusen yli kolmannes riittävästi tietoa hoitoon pääsystä ja laadusta. Että tässä nämä ongelmia tuntuu olevan enemmän. Sitten tässä on näitä tärkeitä valintaperusteita, ja tässä on jaoteltu vähän näytetty, miten niitä on jaoteltu näihin osaulottuvuuksiinkin. Eli kaikista tärkeimpänä valintaperusteena pidettiin lääkäriaikojen saatavuutta ja hoitaja-aikojen saatavuutta ja hoidon laatua. Sitten seuraavana tuli tämä sijaintiin liittyvät tekijät, hyvät sijaintiet ja sitten hyvät kulkuyhteydet, ja sitten oli joukko tämmöisiä tekijöitä, jotka me nimettiin tämmöiseksi terveysaseman yleisiksi mainetekijöiksi. Siellä oli sitä, että saa valita tietyn lääkärin ja parkkipaikoista ja sitten ihan tämmöistä tuttavien tyytyväisyyttä ja tilojen viihtyisyyttä, jotka tuntuvat olevan vähän vähemmän tärkeitä. Sitten näistä eri ulottuvuuksien kysymyksistä tehtiin vielä tämmöiset summanmuuttujat, ja tässä on näiden summanmuuttujen tämmöiset keskiarvot, ja tästä näkee vielä, että
että ihmiset piti tätä valintaa aika tärkeänä, mutta tässä valinnan tekemiseksi katsottiin, että ei ole riittävästi tietoa. Saatavuus ja laatu oli tärkeimpiä syitä, perusteita, kun ajateltiin, että valittaisiin terveysasemaa, ja samoin sijainnilla oli paljon merkitystä. Sitten kun katsottiin näitä sosiodemografisen tekijöiden yhteyksiä näihin, niin iäkkäämmät vastaajat pitivät valintaa tärkeämpinä. He myöskin katsoivat, että se on aidommin mahdollista. Ja iäkkäämmät myöskin ajattelivat useammin, että heillä on riittävästi tietoa tämän valinnan tekemiseksi. Ja he pitivät myös sitten tätä sijaintia tärkeämpänä valintaperusteena. Naiset pitivät kaiken kaikkiaan tätä valinnanmahdollisuutta tärkeämpänä ja myös arvostivat kaikkia näitä valintaperusteita enemmän kuin miehet, mutta sitten miehet taas katsoivat useammin, että heillä on riittävästi tietoa tämän valinnan perusteeksi. Ja vähemmän koulutetut pitivät valinnanmahdollisuutta tärkeämpänä, aidommin mahdollisempana kuin korkeasti koulutetut ja arvioivat myös useammin, että heillä on riittävästi tietoa ja myös pitivät tätä yleistä mainetta tärkeämpänä valintaperusteena. Sitten tässä on katsottu näitä valinnanvapausasenteita pitkäaikaissairastavuuden mukaan, ja tähdet tarkoittavat, että siellä on tilastollisesti merkitseviä eroja, eli pitkäaikaissairaat kyllä pitivät valinnanmahdollisuutta tärkeämpänä kuin ei-sairaat, mutta sitten kokivat kuitenkin, että heidän mahdollisuutensa tehdä aidosti näitä valintoja on tai kokivat ne useammin huonoiksi kuin ei-sairaat, ja samoin kokivat useammin tietonsa riittämättömämmäksi. Ja samansuuntaisia tuloksia saatiin sitten, kun katsottiin näitä valinnanvapausasenteita palvelujen käytön mukaan, eli kuinka usein paljon käyttää vuodessa palveluja, niin paljon palveluja käyttävät pitivät valinnanvapautta tärkeämpänä, mutta kokivat sitten vähän käyttäneitä huonommaksi tämän mahdollisuuden aidosti tehdä näitä valintoja ja tietonsa riittämättömämmäksi. Ja he myöskin arvostivat enemmän tämmöisiä yleisiä mainetekijöitä tämän valinnan perustana. Sitten me katsottiin tätä myös sen mukaan, että onko tämmöinen jatkuva hoitosuhde, eli käykö yleensä aina samalla lääkärillä vai ei. Että jatkuvassa hoitosuhteessa olevat niin pitivät valintaa tärkeämpänä ja katsovat useammin, että heillä on riittävästi tietoa ja pitivät tätä yleistä terveysaseman mainetta tärkeämpänä valintaperusteena. Ja sitten katsottiin vielä tätä valinnanvapausasenteita palvelujen tuottajan mukaan, eli oliko tämmöinen kunnan tuottama terveysasema vai ulkoistettu yksityisen tuottama palveluntuottajan terveysasema, ja siinä tuli myöskin jonkun verran eroja siten, että yksityisten palveluntuottajilla nämä asiakkaat pitivät vaihtoa enemmän mahdollisena, arvioivat useammin, että heillä on riittävästi tietoa, ja myös arvostivat tätä terveysaseman sijaintia vähemmän, eli kunnalliset puolen asiakkaat arvostivat sijaintia enemmän valintaperusteena. Ja sitten katsottiin vielä, että miten terveysasemaa vaihtaneet erosivat ei-vaihtajista, ja vaihtajat pitivät kaiken kaikkiaan tätä valinnanmahdollista tärkeämpänä ja mahdollisempana, ja katsovat myös, että heillä on enemmän riittävästi tietoa useammin. Sitten meillä oli tosiaan tämmöinen asiakastyytyväisyysmittari tässä myöskin, ja me nyt tätä tutkimusta varten sitten jaettiin nämä kysymykset tämmöisiin osaulottuvuuksiin, jos on tyytyväisyys yhteydenottoon, siihen yhteydenottotapahtumaan, vastaanottoon terveysasemalle, sitten tyytyväisyys odotusaikoihin, lääkärin vastaanottoon, hoitajan vastaanottoon, tyytyväisyys laboratoriopalveluihin ja sitten tyytyväisyys tiloihin. Ja mä näytän ensiksi tässä näin ihan yleisesti, miten ihmiset arvioivat, että kaiken kaikkiaan ihmiset olivat aika tyytyväisiä, mutta se ehkä on sitten tämän tyyppisten kyselyiden semmoinen vähän pulmakin, että jos kysytään tyytyväisyyttä, niin yleensä ihmiset tuppaa olemaan aika kohteliaita vastauksissaan ja tyytyväisiä, että sitten myös monissa asiakastyytyväisyystutkimuksissa on ehkä menty mittareiden kehittelyssä siihen suuntaan, että pyritään enemmän kysymään semmoisia faktuaalisia, että kuinka kauan joutuu odottamaan ja antoiko lääkäri tätä ja sitä tietoa, mutta että tämä oli nyt meillä tässä käytössä.
Ja me katsottiin myös, että sitten näitä asiakastyytyväisyyskysymyksiä tämän pitkäaikaissairastavuuden mukaan ja pitkäaikaissairaiden joukossa tämä tyytymättömyys oli yleisempää, eli he olivat tyytymättömämpiä yhteydenottoon, odotusaikaan, lääkärin vastaanottoon, hoitajan vastaanottoon ja sitten tähän laboratoriopalveluihin. Ja sitten me katsottiin, mä näytän nyt vain yhden ulottuvuuden kautta tämän yhteyden näihin valinnanvapausasenteisiin, eli tämä kuvaa sitä, että tätä tyytyväisyyttä me jaettiin tämä mittari tavallaan tyytyväisiin siltä väliltä ja tyytymättömiin. Ja tässä lääkärin, esimerkissä niin lääkärin vastaanottoon tyytymättömät pitivät valinnan mahdollisuutta jonkun verran tärkeämpänä, mutta pitivät mahdollisuutta valita huonompana ja tietoa valinnan perustaksi riittämättömämpänä. Nämä olivat ehkä nämä selvimmät yhteydet näissä, sitten näissä valintaperusteissa oli jotain eroja, mutta ne ei ole niin, ei ollut niin selkeitä. Ja samantyyppisesti ne vähän meni niin kuin pääasiassa niin kuin näissä muista ulottuvuuksissa, niin tuli keskeiseksi se, että tyytymättömämmät katsovat useammin, että heillä ei ole aito mahdollisuus tähän vaihtoon, ja katsovat myöskin, että heillä on, ei ole riittävästi tietoa. Että nämä olivat itse asiassa keskeinen linja. Eli yhteenvetona ja päätelmänä voisi sanoa, että perusterveyden asiakkaat arvostavat mahdollisuutta valita, erityisesti iäkkäät, vähemmän koulutetut, jotka myös pitivät näitä valinnan mahdollisuuttaan parempana ja katsovat omaavansa riittävästi tietoa valinnan tekemiseksi. Sitten erityisesti mahdollisuutta valita terveysasema ja lääkäri pidettiin tärkeänä. Ja sitten pitkäaikaissairaat ja palveluja paljon käyttävät arvostivat tätä valinnanvapautta, mutta kokivat sitten kuitenkin toisaalta mahdollisuutensa valita huonompina ja tietonsa riittämättömämpinä kuin ei-sairaat ja palveluja vähän käyttävät. Eli tämä tavallaan korostaa sitä, että tämmöisissä valinnanvapauskysymyksissä niin täytyisi mahdollisimman paljon kiinnittää huomiota sitten tavallaan tämmöisten niin kuin, jollakin tavalla ehkä niin kuin voisi sanoa haavoittuvien ryhmien ikään kuin tukemiseen näiden valinnan tekemisessä. Vaihtajat olivat kuitenkin sitten nuorempia ja paljon palveluja käyttäviä ja terveysasemaa vaihtaneet, pitivät myös valinnan mahdollisuutta tärkeämpänä ja mahdollisempana ja tietoja riittävänä, ja he olivat myös etsineet tietoa aktiivisemmin eri lähteistä. Ja sitten myös tämä tyytyväisyys palveluihin heijastui näissä valinnanvapausasenteissa, eli nämä tyytymättömät pitivät valinnan mahdollisuuksia heikompana ja tietoja riittämättömämpänä. Eli tässä oli tavallaan niin kuin kosketus myös sitten näissä asenteissa ihan näihin oikeisiin kokemuksiin. Sitten sellaisia kysymyksiä, mitä nyt tässä sitten nämä tulokset ainakin minulle itselleni herätti, niin että mitä ihmiset niin kuin ajattelee silloin, kun he miettivät näitä vastauksia näihin valinnanvapauskysymyksiin, että onko siinä ajatuksessa se, että haluaa vaihtaa, mutta sitten toisaalta voi ajatella myöskin, että, ja osa näistä tuloksista minusta viittaa siihen myöskin, että valinnanvapaus tarkoittaa se, että pystyy valitsemaan sen nykyisen, niin kuin täällä on näissä aikaisemmissakin esityksissä tuotu vähän tämän tyyppisiä ajatuksia. Sitten tämä oli pääasiassa tämä aineisto kerätty suurkaupunkien asiakkaiden joukosta. Sitä näin sitten tavallaan on yleistettävissä koko maahan sillä mielessä, että syrjäseudulla nämä ajatukset voi olla toisenlaisia, koska esimerkiksi nämä palveluihin pääsyongelmat erityisesti kulminoituu syrjäseuduilla. Sitten tässä keskityttiin lähinnä sitten nyt olemassa olevaan tilanteeseen tässä valinnanvapauskysymyksissä, eli mahdollista valita kunnan sisällä tai kunnan välissä julkisesti tuotetuista tai ulkoistetuista palveluista. Että tässä ei nyt kysytty sitten ikään kuin sitä asiakkaiden mielipiteitä siitä, että pitäisikö mennä pidemmälle tässä valinnanvapaudessa ja laajentaa tätä yksityisiin palveluntuottajiin, eli Ruotsin mallin suuntaan. Sitten ohjaako tyytyväisyysvalintoja, me ei tässä aineiston puitteissa oikein voitu tehdä sitä, ei ollut oikeastaan, me kyllä katsottiin sitä, että miten vaihtajat ja ei-vaihtaneet erosivat asiakastyytyväisyydessä, siinä ei näkynyt mitään eroja, mutta he tavallaan silloin arvioivat hieman eri asioita, että se kysymyksen asettelu ei tämmöisessä poikkileikkausaineistossa oikeastaan mielekäskään, koska
koska varmasti ne, jotka eivät ole vaihtaneet, voivat olla tyytyväisempiä, ja sitten vaihtaneet ovat ehkä sitten tyytyväisiä siihen vaihdon tulokseen, että siinä ei sitten senkään puolesta oikeastaan voi odottaakaan eroja. Sitten vielä yksi kysymys on tietenkin nämä työterveyshuollon asiakkaat, joihin on myöskin viitattu, eli tästä ikään kuin puuttuu se semmoinen suht terve palvelu ja vähemmän käyttävä aikuisväestö vastaajien joukosta, koska he ovat sen työterveyshuollon piirissä, ainakin näissä isoissa kaupungeissa, niin että tämä on sillä tavalla varmasti hieman vinoutunut aineisto. Myöskin tässä on pulmana tänä tulosten tulkinnassa se, että tässä oli vastausprosentit terveysasemittain vaihteli erittäin paljon. Että keskimäärin se oli jotain semmoista 30-40%, mutta että siellä oli se vähän selvästikin terveysasemat oli hieman erilaisella vakavuudella suhtautunut tähän, että siellä oli sitten tosiaan isoja eroja tässä vastausprosentissa. Mutta tämän tyyppisiä alustavia tuloksia.